onhan ne tosi tärkeät. Että meillekin on tullut paljon liikuttavia asiakaskommentteja ja palautteita siitä, että kuinka ihanaa on, että taas avataan ja saa tulla tänne ja lainata kirjoja. Joo, minä tulin tänne kirjastoon, kun on tällainen lomapäivä ja tarvitsee vähän virikkeitä nyt tämmöisenä korona-aikana. On vähän kyllästynyt siihen, kun kaikki paikat on kiinni. Ja mä kyllä olen puolan näitä avauksia, hallittuja avauksia. Että